Tervetuloa kanavalle. Ei olekaan pitkään aikaan ollut tämmöinen tilanne nimittäin, että meillä on näyttelijä Petteri Kallonen mukana. Ja tehdään semmoinen katsaus vähän kaikkeen Petterin kuulumisista lähtien. Tervetuloa, Petteri. Are you listening? Damn. Kiitos oikein paljon. Onhan siitä aikaa. En kyllä nyt automaattisesti muista, että koska viimeksi olen ollut sun vieraana videolla, mutta kyllä sitä aikaa on, mutta tässä on ollut kaiken näköistä. Kyllä, kyllä, joo. Otetaan ne lyhkäiset peruskuulumiset siitä. Sulla on menossa näytelmiä, tai näytelmä tuolla Matilliraalissa, ja sulla on joku brosyyrikin siinä olemassa kyseisestä asiasta. Niin, siis Tiesitkö oikein? tämmöinen lehti on, mikä siellä on, että kyseessä on nyt peilikuva, mutta loma on tosiaan näytelmä, niin kuin varmaan ollaan joskus aikaisemminkin puhuttu. Ja meillä on nyt vielä, onko meillä 13 näytöstä jäljellä. Ja ollut kiva kesä, kelit on ollut todella hyviä verrattuna viime vuoteen ja ollut hyvä työryhmä tehdä duunia. Ollaan saatu paljon kehuja, niin tämä on ollut tosi, tosi hienoa tehdä ja tätä on kiva vielä tehdä, että kiva, että Ja olet jäljellä. joo, ja mukavat ilmat. Se ei peilikuvana muuten näy katsojille, se on vaan hyvä, että se näkyy sulle peilikuvana, sitten se on ihan oikein. Ja sitten sä oot Joo. lisäksi muuttanut tuossa keväällä niin, kerrostalosta pois. Joo, siis mulla oli muutto tosiaan, että pääsin tämmöiseen rivitaloelämään mukaan, ja onhan tämä ollut kanssa ihan kivaa, että kaiken näköistä tässä on niin kuin tämän vuoden puolella käynyt, sit muutama, tai itse asiassa yksi elokuvakuvaus oli, ja se tulee sitten syksyllä leffateattereihin, mikä on myös kiva mennä katsomaan, ja kaiken näköistä teatterijuttuja ollut, niin kyllä tässä hyvä olla on tällä hetkellä. Joo, saatko sä sanoa sitä, että mikä elokuva se on? Joo, siis kyllähän mä oon siinä Vareksessa mukana, että Okei, niin mä sen on ajattelin, niin mä en kuin ollut ihan, sanonut. joo, mä en ollut ihan Joo, varma, kyllä että sen, sä joo, sen sai kyllä niin kuin sanoa, että joo, Vareksessa selvä. mukana, mutta ei tietysti sen enempää, että Joo, syksy koska. lokakuussa pitäisi tulla se elokuvi. Joo, okei. Hei, mites meinaatko sä, mitenkä Pariisin olympialaisia katsoa ja minkälaiset mitalitoiveet on? Kyllä mä ehdottomasti kattelin olympialaisia, niin kuin ylipäätänsä urheilu niin kuin kattelin laajasti, mutta siellä on paljon lajeja, ja sehän tuossa on hienoa tuossa kesäolympialaisissa, siellä on niin paljon kaikkea seurattavaa, mutta mielenkiinnolla odotan. Mitkä sun Mutta mitaliodotukset on? Suomen kannalta Niin, Suomen. ei hääppöset, ei hääppöset, Ei. ei hääppöset, mutta olisihan se aina kiva, että jos sieltä yksi, kaksi tai kolmekin jopa mitalia tulisi, yksi on aina ihan positiivista, mutta lähdetään sillä, että Suomi saa kaksi mitalia. Okei. Se veikkaan samaa, yksi tai kaksi. Ja mun suurin mitalisuosikki on tällä hetkellä niin Silja Kosonen, moukari, 21 Se saattaa vuotta. olla ihan hyvin mahdollista. Mä veikkaan, että sieltä voisi joku yllätys tulla ihan semmoista lajista, missä niin ei odottaiskaan. Niin Purjehdus. suomalainen. No, senkin Purjehdus. esimerkiksi. Purjes tai judo tai jotain tämmöistä. Mä halusin judouskoa meinaa, että Joo. siinä voisi tulla semmoinen pieni yllätys. Joo. Ja kenttälajit, nämä yleisurheilun kenttälajit, niin siellä täytyy ihmeitä tapahtua noissa olosuhteissa, 30 asteen helteet ja muut semmoiset. Tiedätkö muuten, miten Pariisin olympiasysteemi on säästänyt siellä olympiakylässä ympäristöasioiden takia tehnyt yhden semmoisen hullun päätöksen? Okei, okay. Ne on Mitäs? jättänyt ilmastoinnit pois kokonaan. Sillä on 30 astetta lämmintä. Ja tiedätkö, miten Suomi sen ratkaisi? Ne tiesi sen, No. että näin voi olla, ja niillä on omat, jokaisessa makuuhuoneessa urheilijoilla on omat ilmastointilaitteet. Onko siellä niinku ilmalämpöpumput vai niinku Mä jotkut en osaa niinku? sanoa, mikä se on, mutta joku sellainen, mikä viilentää sen tilan. Okei, no se on ihan fiksu, koska urheilijat varsinkin niin tarvii varmasti hyvät yöunet ja Joo. se on vaikea nukkua, jos on pikkasen lämmin, koska Joo. välillä tuntuu, että on itselläkin aika lämmin, vaikka toi tuuletin tuossa pörräämässä nenää edes. Niin, vaikka olisi 25kin semmoinen kuin kesällä joskus on ollut, että ei lämpötila yöllä laskenut alle 25 tuolla etelässä, niin kyllä se todella kuumaa on. Ja jos on 30, niin vielä pahempaa. Et en tiedä, miten se yöllä sille laskee. Noillahan se on pitkän matkan tyypeillä, niin se tulee olemaan aikamoinen. Ja joku 10 tonnin juoksukin jopa saattaa olla semmoinen, että siellä on moisia vaikeuksia. Otetaan ihan tähän niin kuin
kun olen pitkästä aikaa ollut jutussa, niin sun suosikkiaihe, eli politiikka tähän väliseen mukaan. Niinpä niin. Mitenkä otit pari päivää sitten niin tämän Bidenin vetäytymisen, miten siitä mietit? No, en mä tiedä. Katso hänen töhöilyään siellä lavalla ja välillä sitä meininkiä, että mitä hän puhuu, että tiesikö hän itsekään välttämättä aina, mistä hän puhuu, niin ihan fiksu veto. Kyllä, kyllä, joo. Mun mielipide. Mä siis okei, tässä on, en mä nyt lähde silleen, että Trump on hyvä, ei, en mä nyt välttämättä sitäkään tarkoita, mutta kaksi semmoista, niin kuin, no jos kahdesta pitäisi huonompi valita, niin kuin, että vetäydy pois, niin kyllä mä sitten sanoin, että ehkä se Biden oli korkea aika nyt sitten mennä, mutta ei sinne varalle tai tilalle tullut yhtään pöllempi vaihtoehto. Ei, siinä mielessä saattaa olla historiallinen systeemi, ja hän on nyt saanut, Kamala Harris on saanut nyt taakseen jo sen enemmistön suurin piirtein. Se on nyt viikon parin päästä on semmoinen nettiäänestys hänestä sitten vielä erikseen, mutta siellä on ne, mä luulen, että nyt ne kaikki demokraattikuvernöörit, jotka kannattaa häntä, niin, ne haluaa varapresidentiksi, sen takia ne kannattaa häntä, ja sitten tämä Obama, entinen presidentti, niin Barack Obama, niin hän ei ole vielä antanut niin sanotusti tukeansa, mutta eiköhän se sieltä tule sekin siellä. Mutta hei, tämä oli, mä en uskonut, että Kamala Harriksesta olisi hirveästi ehdokkaaksi, mutta kyllä hänestä sitten tulee. Mä olisin laittanut ulkoministeri Blinkenin tai sitten Michelle Obaman tähän, eli Obaman vaimon, mutta hän ei ole vissiin suostuvainen moiseen asiaan. Mutta tästä asiasta kolmanteen, niin Ukraina on tehnyt tänään tai eilen hyvän peliliikkeen tuolla sotasysteemien takia. Et No, varmaan mitä siellä on kuullut, eikä katsojatkaan ole kuullut. Eli toisin sanoen Ukraina on sulkenut öljyputki, joka menee Ukrainan läpi Unkariin, Tšekkiin ja johonkin muuhunkin maahan. Eli Unkarissa tulee olemaan kaksi seuraavaa viikkoa niin öljykriisi, joka on aivan loistava juttu. Saa nenilleen tämä änkyrä pääministeri siellä. Niin, että siellä on semmoinen meininki menossa. Joo, siellä on semmoinen meininki. Mun mielestä se on tosi loistava homma. Siis sille Putinin myötäilijälle, jos täällä on näitä putinisteja tai sellaisia, jotka ovat opportunisteja, eli haluavat Trumpin presidentiksi ja haluavat sodan niin sanotusti loppuvan, eli siis Venäjän voittavan, niin pistäkää vaan kommenttia alle ja suuttukaa ihan vapaasti. Mutta mun mielestä Unkarissa on ihan pöljä päämies. Niin, se on tätä. Mitä sun kesään muuten on kuulunut sitten lisäksi? Onko se näytelmää vaan ollut koko ajan? Kyllä se siis pääsääntöisesti joo. Meillä on sunnuntai, maanantai, tiistai, keskiviikko, yksi torstai jopa meillä on näytös. Mutta siis kyllä se kyllä ne illat on aika silleen kiinni. Ja sitten tiedät sä, kun meilläkin on sunnuntaina näytös, niin ei sitä sitten välttämättä tule lauantai mitään ihmeellisyyksiä tehty, kun oltu kotona. Mutta on tässä kuitenkin saanut nauttia kavereiden kanssa aikaa ja saanut tosi paljon uusia hyviä ystäviä tuolta niin kuin teatterissa ja tutustunut heihin, mikä on ollut tosi kiva. Me ollaan pystytty viettämään aikaa myös keskenämme niin kuin vapaa-ajalla, niin ollut tosi kiva. Mutta pääsääntöisesti hyvää kesää ja tässä on jäljellä vielä tätä kesää. Ei tässä ole mikään hätä tullut käytyä vähän siellä sun täällä Turussa ja toreilla ja niin poispäin, että on nauttinut kesästä ja kelit on hyvät ja siis onhan tämä näytteleminen, niin tiedätkö kyllä, tämä on ollut sydäntä lämmittävää, että miten niin kuin lehdet esimerkiksi kirjoittanut ja sitten jotkut tutut on ollut katsomassa ja kertonut sille, että miten on voinut vaikka yhdessä vuodessa kehittyä noin paljon, miten niin kuin, mitä oli verrattuna viime vuoteen ja sitten muutenkin niin kuin tämä työryhmä on ollut tosi kiva, mä oon tykännyt tosi paljon. Okei, joo. Kävitkö Tollships-reissi tapahtumassa? En ollut. Mä olin silloin kun Ruisrock viikonloppu, niin mä olin Turussa silloin vähän pyörimässä, niin silloin mä olin Turussa ja siellä oli aika paljon porukkaa käppäili Ruissaloon päin ja siellä sitten kaverin kanssa vähän ihmeteltiin ja katteltiin ympärille, mutta en ollut silloin. Ette Ruisrockiin mennyt? Ei ihan, mä käytiin siellä Ruissalossa pyörähtämässä, mutta niin kuin ei me okay. menty Ruisrockiin. Joo.
yrititte jostain salaa jonkun aitojen pitää uimaan. Hei, parempi ettei yritä, parempi ettei, ei menisi nuoruuden hölmöilyn piikki enää sekä sitten. Joo, muuten pakko tässä välissä puuttua siihen, että onko sulla rooliparta vai joku vakiintunut uusi parta? Tätä on kysytty moni, ja moni on yllättynyt esityksen jälkeen. Tää, eikö se ollutkaan feikkiparta? Ei, mä itse se ajoin silloin esityksen. Moni on sanonut, että miten se voi olla noin siistin näköinen silleen, että ei yhtäkään tupsutu mistä, että on pakko olla niin kuin, että sä oot laittanut ne joka esityksen, vaan ei, että tämä on sitä paneutumista rooliin ja mikä siinä. Tällä mennään koko kesä, mutta mä oon suunnitellut, että sitten kun viimeinen esitys on ohi, niin sitten ja Aha, kaikki menee. okei. Okay. No, oletko saanut kukkia tai lahjoja esityksen On, jälkeen? joo, on muutamia tullut ja ollut tuttuja katsomassa jotain perheenjäseniä tai jotain tällaista näin, niin sitten ovat tuoneet, mutta kyllä se on, yleisö on ollut kyllä mahtava ja niin kuin noi Matilassa on niin tärkeä toi keli, että Joo. millainen se on ja nyt on ollut tosi hyvä. Ja se ympäristö on aivan mahtava. Kyllä mä suosittelen, On, menkää katsomaan on, kaikki. on, on, on ja tässä on ollut hyvä prokkis. Tässä on nyt ollut tosi hyvä prokkis käsillä ja toivottavasti jatkuu hyvä meno loppuun asti ja sitten syksyllä jatketaan vähän vielä. Kyllä isä osaa vielä. Ja... Ai, jaa. Okei. Joo, se, niin kuin parin näytöksen verran. Aha, okei. Niin, että otetaan vielä semmoinen. Just joo. Joo. Kyllä, Et kyllä. sit, Joo, vanhaa. tässä on se hauska, että sitten joutuu niin kuin, rupeaa opiskelemaan ja muistelemaan sitä, että miten toi nyt sitten menikään. Niinpä, joo, mutta se tulee aika kivasti. Tulee. Se on ihan kiva, että riittää tekemistä tällä. Joo, Ja koko ajan mulla... ja saa Matilaarissa tulla sulle morjestamaan ja tuolemaan kukkia tai jonkun pienen lahjankin. Saa tuoda ilman muuta. Et tosiaan, että meillä on vielä noin 13 esitystä jäljellä, että tulkaa nyt ihmeessä katsomaan, että hyvä ja kehuttu Joo. näytelmä. Et ole kerinyt mustikkametsään tai edes En poluvarjoon. ole kerännyt mustikkamettä. Olen kyllä mustikkapiirakkaa syönyt, mutta en tosin omaa tekemään, mutta en ole itse vielä mehtälle. Okei, mä oon kerännyt semmoisen litran puolitoista, ehkä 2 litraa, ja ihan tästä meidän pihasta. Mä oon täällä odottaa syksyä, että pääsee sienimettä. Joo, mä nyt sieniä saiskin. Mä meinaan mennä edelliselle asunnolle heidän luokseen, niin kertomaan, missä sienimetsät on, ja silloin mä saatan kerätä muutaman sienen siellä matkan varrella. Sieltä kuulemma kantarelle, ja on vaikka ne on aika pieniä, jostain kumman Joo. syystä, niin meidän entisessä metsässä niitä on vain ihan joissakin kohdissa Joo, siellä. kyllä, Ja kyllä. hei, tämmöisiä kuulumisia täältä, ja lämpö on ihan hyvää. Mä oon itse tehnyt parit terassit täällä, ja sitten yhdet portaat, ja sitten hakenut rikkaruohoja pois tuosta meidän maasta, ja on tuolla muutama pensas, ehkä 5, 6, 7 pensasta plus, ei kun ehkä täällä on 10 pensasta ja 6 puuta, niin on laitettuna ja pieneen tilaan. Mulla on todella pieni piha täällä ja se on, siellä on nyt omenoita on tulossa ja 2 eri puuhun ja No niin. marjojakin ja näin poispäin. Mutta tässä Se kuulostaa. oikeastaan nämä kuulumiset, hei pistäkää kommenttia alle Jep. erilaisista asioista ja mielellään. Koitetaan olla aktiivisempi. Koitetaan olla aktiivisempia ja peukkua alle ja hei, kertokaa, että mitä te haluatte kuulla ja olisiko hyvä saada jotain kommenttia myöskin olympialaisiin liittyen tuolla välissäkin. Niin. Mä tiedä, kestääkö ne pari viikkoa vai? Se kai se pari viikkoa Varmaan, ainakin. joo, sen verran ainakin. Hei, ja sitten suosittelen tarkkailemaan, koska Nadalilla on viimeiset, todennäköisesti kaiken kaikkiaan viimeiset tennisottelut käsillä, eli hän osallistuu kaksinpeliin ja nelinpeliin. Ja nelinpelissä hänellä on maailman ykkönen kimpassa, eli Alcatrazin kanssa, maanmiehensä kanssa, niin osallistuu olympialaisten nelinpelitennikseen, että siinäkin riittää katsottavaa. Se on hieno juttu. Kyllä. Yes. Yes. Palataan, kiitoksia kaikille ja palataan asioihin, moi. Kiitoksia. Hyvä, morjes.